Katsotaan muuten tästä samalla. Yritetään muistaa seurata myöskin tuota Luka Filippi pihalle. Luka Filippi pihalle, eli ja siihen jää. Tää on nyt varmaan just niitä, kun puhuttiin, että kun kisa alkaa loppua ja alkaa tulla nyt ajovirheitä vai onko? Kyllä näyttää ajovirheiltä. Joo, on se pyörinyt sinne. Hyvin todella, koska jos olisi ollut tekninen, niin hän olisi yrittänyt, kun muistetaan, että huomista kilpailusta maksimit on 7 pistettä, niin kyllähän Glockilla on tilanne hallus tässä. Kato, aivan se lähtee siitä. Yli ohjaaja. Joo, siinä ei enää pysty tekemään paljon. Että kyllä se yritti korjata saman tien, mutta noin autot on niin isoja ja tehokkaita, niin